Viihteätä iltapäivää. Keskiviikkopäivä, 15. helmikuuta 2023. Kotiuduttu on töistä, ansiotyöstä. Nyt on harrastusten aika taas. Tarkemmin sanottuna tänään on harrastusten aika maantiejuoksun suhteen. Ja vielä tarkemmin sanottuna niin tuommoisen Pohjois-Irlannissa järjestettävän Armagh 5 kilometriä maantiejuoksun osalta. Se käytiin tässä viime viikolla vai milloin, niin lähdin nostun vanhoja muistelemaan. Ja tosiaan olin siellä 2009 ja 2011. Blogista löysin tekstiä ja vähän vanhoja tuloksia, niin ajattelin, että käyn tässä kohtuun nopeasti läpi. Eli 2009 olin siellä porukalla, oltiin porukalla Mikko Tyyni, Juha Puttonen, Jussi Utriainen, Juha Helsten ja Miika. Löysin tuloksiakin kisasta. Silloin tämä David Nightingale voitti 13.54 silloin 2009. Utriainen veti tosi hyvin, 14 tasan, harmitteli silloin, kun ei päässyt alle. Sitten Juha Puttona oli toiseksi paras, 14.33. Mä taisin olla neljänneksi paras, 14.52. Ja Mikko Tyyni sitten neljäs, 14.53. Eli sekunnilla voitin. Helsten Juha ei tässä listalla näe, mutta tosiaan ei varmaan, päälle 15 kuitenkin juoksi. Sitten toisen kerran heti 2011 olin siellä Joonas Harjamäen ja Joonas Lehtisen kanssa. Silloinkin meni ihan hyvin omalta osalta. Eli 14.54 ja tuo Joonas Harjamäki veti 14.32 ja Joonas Lehtinen 15.20. Ja voittaja veti 14.16 vaan, että silloin oli semmoinen tilanne, että taisi olla toi joku sairaskohtaus siinä ennen juoksua, niin se vartilla myöhästyi se lähtö, niin sitten sen takia vähän hiljempaa kärkikin veti, mutta vedin itse, jos omaa juoksua ajattelin, niin alle 15 pääsin kummallakin kerralla. Silloin tähän settiin kuului, että se niin järjestet maksoi sen reissun, hotelli ja kaikki, niin settiin kuului myös semmoinen maastojuoksukisa sitten pari päivää myöhemmin Boinen taistelukentän nurmimaastoissa. Kisa nimeltään Rasna Eirean, en tiedä miten lausutaan, mutta kova maastojuoksukisa ja käytännössä samaa porukkaa, ketä oli siellä viittä kilsaa juoksemassa, niin osallistui sitten maastokisaan. Siellä ihan tosissaan väännettiin kissa pois edestä. Väännettiin juoksua. Ja en ole tarkemmin tuloksia katsonut, mutta se ei nyt tällä hetkellä enää ole vaatimuksena, että jos sinne pääsee juoksemaan, niin ei tarvitse sitten maastokisaan osallistua. En tiedä, järjestetäänkö sitä enää siinä niin kuin saman viikon sisällä. Siinä oli muistaakseni pari päivää, välipäivää. Siinä oli semmoista turistireissua ja YM siinä välissä. Blogitekstiäkin löytyy ja välillä ollaan käyty jotakin säkkipilli museo jotakin hautakumpuja katsomassa ja sitten se Boinen taistelukentän alue, sinnekin joku museo, niin sielläkin käytiin. 2019 saatiin suomalainen voittaja, Topi Raitanen voitti silloisella reittiennysajalla 13.43. Täällä yleisurho.fi-sivuilla sitä Topi sanoo näin, että ajattelin, että menee 14.10, mutta yllätti, että meni niin noinkin paljon alle 14 minuutin. Ja oliko Topi ollut sitten silloin leireilemässä, oli kärkijoukon perällä roikuttanut ja sitten tuupannut voittoon sieltä. Ja silloin oli Katajan Arttu Vattulainen mukana 14.12 ja Ossi Kekki 14.30. Tänä vuonna ei ollut tosiaan ketään. Helsteinen Juha ilmeisesti kutsuja saanut, niin on yrittänyt sinne porukkaa saada, mutta ei tänä vuonna. Toivottavasti ensi vuonna olisi kärkinimiä esimerkiksi JKUsta, Emil Helanderi tai Otto Kaaria. Kannattaa sinne pyrkiä, jos vaan pääsette. Tämmöinen Brian Vallela oli muistaakseni se tyyppi, saako tähän kuvaa, mutta
ilmeisesti on ollut järjestelijä, YM, en tiedä onko vielä elossa. Vanha oli jo silloin 10 vuotta sitten, mutta tämmöinen kisa ja tosiaan löysin tuloksia, että joku 50-kin oli vetänyt alle 15 minuutin tässä, niin tässä tuoreemmassa juoksussa ja nyt sitten ihan hillittömän kova taso oli ollut siinä, sen osalta, että kuinka moni oli alle 15 esimerkiksi juossut, niin tätä katsotaan nettisivuilta, löytyisikö kohtuu nopeasti, että minkälaista määrää. Toista 115 minuutin arittaja siellä oli, jolla Eero Saleva ja Mustafa Muusen tänä vuonna ei ollut kumpaakaan jostain syystä. 130 juoksijaa veti alle 15 minuutin ja nämä on niin siis yhdessä lähdössä. Ja siinä on naisilla 3 kilometriä juostava nämä Armak kaupungin kylän keskustassa tosiaan, niin kilpaillaan. Tähän laitan jotakin videota ja maaliin tuloa YouTubesta, mitä löysin, mutta tämmöiset muistutut tästä Armakin juoksusta. Ja otetaan tässä vielä kissa pois eestä. Täällä tosiaan niin muistelin 2019, että Mikko Tynistä pääsin ohi. Eka kilsa 252. Ja sitten 15 minuuttia meni justiinsa alle. Ja ihan ikimuistoisia reissuja kumpikin ollut. Ei satelliittikelloja, tai en ole vielä 2011 olla, että en voi relivellä tehdä tähän loppuun videota, mutta jos oli, niin pistä sen tuohon vielä sitten tulemaan. Ei muuta kuin porjesta pöytään vaan ja palaillaan videoiden parissa taas.